Ja tervetuloa seuraamaan syyskuun My Week osa 2. Jos sä oot katsonut mun videoita aikaisemminkin, niin mukavaa, että olet taas täällä. Ja jos oot uusi täällä mun kanavalla, niin hurjan paljon tervetuloa! Pikku ajelulla. Me ajateltiin, että näytetään teille semmonen naapurusto, joka ensimmäistä kertaa sai meidät haluamaan muuttaa omakotitaloon, koska ennen me oltiin aina silleen, jopa mietittiin, että halutaankohan me koskaan muuttaa omakotitaloon, että onko se niinku ollenkaan meidän juttu. Mut sitten kerran me sattumalta päädyttiin tähän naapurustoon ja me oltiin silleen, me halutaan muuttaa tänne. Me niinku säästetään kaikki rahat ja mitä ikinä tarvii ja ostetaan omakotitalo täältä. Totta kai siihen olisi mennyt aikaa, mutta kuitenkin se oli niinku sillä hetkellä meidän semmonen haave. Tää oli siis joskus varmaan vuosi tai pari sitten jopa. Nykyäänhän me ollaan ihan super tuuliviirejä, että ei ikinä voi tietää, että mihin me päädytään seuraavaksi. Että jäädäänkö me tyyliin tuohon meidän nykyiseen asuntoon asuun, sitten kun meidän se sopimus on tavallaan päättymässä. Vai muutaanko me Houstoniin vai muutaanko me jonnekin muualle täällä Keidissä. Mieli muuttuu melkeinpä joka päivä tästä asiasta. Joten sen näkee sitten, kun toi meidän sopimus on päättymässä, että minne me sitten muutaan seuraavaksi. Mutta joo, joka tapauksessa mä haluan siis vaan näyttää teille tämän naapuruston, koska se on tosi söpö. Siellä on semmosia kivoja puutaloja, kun täällä on tosi paljon tommosia Texas-tyylisiä kivitaloja. Ne on vähän niinku täällä se juttu ja tyyli ja näin. Niin tää naapurusto on vähän erilainen. Ja sen takia se myös sai meidät ensimmäistä kertaa silloin haaveilemaan siitä omakotitalosta. Tuli vielä mieleen se, että täällä ainakin täällä Keidin alueella mä en niinku edes tiedä, että omistaako kukaan täällä asuntoja. Että täällä, jos sä omistat jotain, missä asut, niin sitten sä omistat omakotitalon. Että täällä ei ole mitenkään yleistä se, että ostetaan asunto. Tai esimerkiksi tuosta meidän taloyhtiöstä ei ole edes mahdollisuutta ostaa, vaikka haluaisitkin, niin mitään asuntoa. Oikeastaan kaikki tommoset taloyhtiöt on tommosia. Tietysti varmasti, jos tuolta Houstonin keskustasta haluaa jotain ostaa, niin siellä varmasti sitten on myös asuntoja myynnissä, mutta täällä meidän vesikaupunkialueella semmoista mahdollisuutta ei ainakaan mun tietääkseni hirveästi ole. Tai ainakaan se ei ole mitenkään yleistä. Nytten olemme saapuneet tänne naapurustoon, minkä mä halusin teille näyttää. Semmonen oli se naapurusto. Onhan siellä paljon kaikkea muuta, mitä voisi vielä näyttää. Onhan toi vieläkin mahdollisuus joskus tulevaisuudessa, mutta tällä hetkellä kuitenkin se ei ole meille semmonen suuri tavoite. Seuraavaksi mä tilasin tänään aamulla meille ruokaostokset Targetista, niin käydään sit hakemassa ne ja sit mennään kotiin. Mä en tiedä, että onko teidän mielestä yhtään mielenkiintoista, että mä näytän jotain tommosia todella random juttuja, kun joku tommonen naapurusto, mihin me joskus ollaan haluttu kovasti muuttaa. Mutta mä nyt ajattelin, että ehkä joitain teitä saattaa kiinnostaa, että miltä täällä vaikka naapurustot näyttää ja näin. Me tultiin just kotiin, mä söin tossa ja nytten laitan puhtaat lakanat tähän meidän sänkyyn. Eikö se ookin paras fiilis se, kun menee illalla nukkumaan ja siellä odottaa puhtaat lakanat sängystä. Sitten mä vaan tiskailen, teen ehkä jotain muita kotijuttuja myöhemmin. Pitää viedä koirien vielä ulos ja sitten mulla on paljon editoitavaa näiden My Weekien saralla. Joten semmosia puuhia tälle illalle ja Austin menee tosiaan vielä illalla töihin. Mä vähän luulen, että me nähdään sitten seuraavan kerran huomenna, koska mä en varmaan tänään tuu enää niin kuvailemaan, koska mä en varmaan tee tänään enää mitään kummallista. Huomisiin siis!
huomenta, ihanat. Tänään on lauantai. Meillä on tänään suunnitelmissa, että mennään johonkin sellaiseen kauppaan, mistä saadaan ostettua sitä multaa. Kun mä sanoin pari vlogia sitten, että mä istuttaisin nämä meidän kasvit, mitä täällä on parvekkeella ja näin, ihan kunnolla noihin ruukkuihin. Niin, mä sanoin pari vlogia sitten, että mä voisin tehdä sen tällä viikolla. Ja jos mä oon ihan rehellinen, jos mä en olisi sanonut sitä vlogilla, niin mä en varmaan tekisi sitä nyt tänä viikonloppuna. Mutta koska mä sanoin sen, niin mä oon silleen, että jos mä en nyt tee sitä, niin en mä sitten tuu tekemään sitä ikinä. Katsotaan, jos sieltä samasta kaupasta sais noihin verhoihin, mitkä meidän pitäisi myös laittaa, niin joku semmonen puuttuva osanen, mitä niihin tarvitaan. En edes oikeesti tiedä, astin tietää. Tämmösiä kotihommia nyt siis tänään olisi luvassa. Voi uskoa, että mä oon näin innoissani täällä kasviostoksilla, koska musta tää oli yksi tylsimmistä asioista silloin, kun mä olin pieni. Ours is right there, hiding behind the truck. Kissa vai onko meillä koira? Would you rather have macaroni laatikko or tortillas? Well, that's hard. What do you feel like? I don't know. That's why I'm asking you. good question. That's gonna sit in it. That's gonna really cover, like be in the wood or not. Sillä välin kun ostin puolelle nyt verhojen kanssa, niin mä pyöräytän tästä nopsaa makaronilaatikon, koska meitsillä alkaa tulla jo nälkä tässä vaiheessa, niin en mä halua mennä tonne parvekkeelle noitten kasvien kanssa puuhasteleen nälkäisellä masulla, koska siitä ei seuraa mitään hyvää. Tästä verhojen laitosta ei kyllä meinaa tulla yhtään mitään, koska meillä ei ole tarpeeksi korkeita tuolia siihen, että Austin pystyisi laittaa ne verhotangot tonne korkealle. Joten en tiedä, että saadaanko verhoja tänään, mutta jos ei saada, niin ainakin on ollut yritys hyvä kymppi. Be careful up there. Tilanne päivitys. Makaronilaatikko on uunissa ja meillä on verhot. Mulla on niin kova nälkä, että alkoi ihan heikottaa, koska mä en tajunnut ajan kulua. Mä lepäilen tässä nyt hetken aikaa ja näytän sitten kohta teille noita verhoja vähän sen, kun oon saanut jotain ruokaa mäsuun. Muutama päivä sitten oli surullinen hetki ulkosuomalaisen elämässä, kun ruisleipä loppu. Nyt täytyy turvautua tämmöiseen leipään. Kun mä sain syötyä ja elämä on taas pikkuhiljaa palaamassa mun sisuksiin, niin on aika näyttää teille nämä meidän verhot. Tuosta keskeltä nyt puuttuu vielä verhot. Silloin kun me ostettiin nämä verhot, niin me ostettiin vain yksi setti, koska me ei oltu edes varmoja, että tykätäänkö me näistä verhoista, halutaanko me pitää nää, joten ei viittinyt ostaa sitten kahta settiä heti kerralla. Niin meidän pitää nyt mennä vielä joku päivä Ikeaan hakemaan tuohon keskelle noi verhot, mutta mun mielestä tää nyt näyttää ihan siedettävältä tälleenkin. Tää kuulostaa ehkä vähän naurettavalta, mutta me ollaan molemmat aivan puhki tän verhojen laittamisen jälkeen. Tää oli henkisesti ja fyysisesti aikamoinen matka, kuulkaas. Meidän piti kiipeillä täällä näillä ikkunalaudoilla ja sitten tuolla, missä piti olla niinku seinässä puuta, niin sielläkin metallia, niin siihen ei voinut porata ja tärkeintä nyt on, että näin 100 miljoonan vuoden jälkeen meillä on edes jokut verhot täällä. Mä tulin myös siihen tulokseen, että mulla on hyvin aikaa huomenna puuhastella noiden kasvien kanssa, joten mä en nyt ala tänään sitä räpeltämään, vaan jätän sen siis huomiselle. Tuumittiin, että kerta meillä on ollut niin raskas päivä kaikkien näiden aikuisjuttujen parissa, niin me ansaitaan vähän jätskiä. Joten nyt mennään hakemaan jätskiä.
You have a good day. Thank you. Yeah. That was really loud. Eli tässä on suklaajäätelö, sitten täällä on browniita ja kirsikka. Tosin se on yök mun mielestä. Ja sitten kermavahto. Mm. Musta on vieläkin niin outoa, että meillä on nyt verhot. On ihan semmonen olo, että onks tää edes meidän koti. Mä oon tänään yksin kotona. Joten mulla on suunnitelmissa vähän siivoilla ja sitten mä laitan noita kasveja. Ja mä ajattelin, että tehdään tästä päivästä hieman mielenkiintoisempi silleen, että mä laitoin eilen illalla Instagramiin semmosen kysymysboksin. Ja sinne tuli muutama kysymys, niin mä vastailen niihin muutamiin kysymyksiin nyt sitten tässä päivän varrella mun puuhailuiden lomassa. Okidoksters, me lähdetään nytten koirien kanssa ekalle aamun ulkoilulle. Samalla mä voisin vastata tässä yhteen koiriin liittyvään kysymykseen, eli voitaisko ikinä ottaa kolmatta koiraa. Ja pakko sanoa, että joskus mä sillä ajatuksella leikittelen ja mietin, että jos me ottais kolmas koira, niin minkäköhänlainen se olisi luonteeltaan ja miltä kai se näyttäis. Mutta realistisesti ajateltuna, niin ei kyllä ikinä voitais ottaa kolmatta koiraa, että näissä kahdessa koirassa on kyllä aivan tarpeaksi. Eikö vain? Joo. Mama has enough to do with you two. There could not be a third baby. There could not be. Ain't that right, Nuki? Ain't that right, Nuki, no? Me tultiin jokin aika sitten koirien kanssa ulkoa ja mä oon nyt alkamassa täällä editoimaan. Ja ennen mä ajattelin taas vastata yhteen kysymykseen. Onko USAhan vaikea päästä töihin, vaikka esim. Jos on koodari, TMS, tietokonetyyppi? Mä oon ymmärtänyt, että mikään reitti ei kun on varsinaisesti helppo reitti, mutta mä uskon, että jos sitä vaan haluaa tosi paljon, niin mikään ei ole mahdollista. Mä ensin kuvasin tähän hieman pidemmän vastauksen, mutta mä tulinkin nyt myöhemmin siihen tulokseen, että mä en uskallakaan lähteä tässä asiassa neuvomaan, koska mä en rehellisesti sanottuna tiedä, että minkälaisia niitä viisumeita on. On mulla siitä joku käsitys, mutta voi olla, että asiat on vuosien varrella muuttuneet ja voi olla kaikenlaisia eri reittejä, mistä mä en ole tietoinen. Suosittelen googlailemaan kaikkia niitä eri viisumeita. Jos ne tuntuu monimutkaiselta, niin voi mahdollisesti myös olla yhteydessä johonkin maahanmuuttoasianajajaan, niin he varmasti sitten osaa auttaa. Sen mä voin kuitenkin omasta kokemuksestani sanoa, että oli sitten reitti mikä tahansa, niin se maahanmuuttoprosessi tänne vie paljon aikaa, se on hurjaa paperisotaa ja siihen palaa myös ihan kivasti rahaa. Oli pakko laittaa joku pitkä hienen päälle, koska tuli niin kylmä. Mutta nyt mä syön lounasta, annan koirille ruokaa, sit mä varmaan vähän myös leikin koirien kanssa ja sen jälkeen mulla on FaceTime-treffit sovittuna mun vanhempien kanssa, niin mä soitan niille. Ei oo mitään kuvia tossa verhossa, se on toi aurinko, joka tekee ton. Ja kun mä lopetin puhelun mun vanhempien kanssa, niin mä lähdettiin koirien kaulos ja Earl hyppäs tonne lampeen, niin mä ihan kylvetin sen. Se oli kylpyä vailla tämä poika. Kello oli jotain 10-11 Suomessa, silloin kun mä puhuin mun vanhempien kanssa. Niin ne mun vanhemmat vaan siinä puhelun lopussa nuokku siellä. Joten heistä inspiroituneena päätin keittää itselleni nyt iltapäiväkahvit. Mulla on täällä tämmöstä kahvia tarjolla kuin Houston Blend. Austin on halunnut jotain tämmöstä ostaa ja testata. Ups. Tälleen siinä käy, kun yrittää saada jotain kivaa.
kuvauksellista klippiä eikä vaan juo sitä kahvia. Mikä on parasta USA:ssa ja Texasissa? Texasin suhteen spesifisti voisin sanoa tälleen spontaanisti, että aurinko on täällä parasta. Aurinko ja valo. Mä oon sanonut tosi monta kertaa, että se on mulle niin tärkeää, joten mä sanon sen myös tähän. Sitten, mikä USA:ssa on mun mielestä parasta, niin ehkä se, että on niin paljon niinku erilaisia ihmisiä, erilaista luontoa. Vähän niinku kaikessa on semmoista erilaisuutta. Tai tietysti kun niinku ihmisiäkin on tullut niinku niin monesta paikkaa maailmaa tänne, ja sit niiltä kuulee vaan niin sellaisia erilaisia ja hulluja tarinoita. Ja sitten tätä on tosi vaikea selittää, mutta mulla on vaan täällä USA:ssa niin semmonen kotoisa ja hyvä olla. Joten se on myöskin parasta täällä. Sitten oli tämmönen kysymys, että mikä on sun lemppari vaikka Houstonissa? Ensimmäisenä tulee kyllä mieleen Buffalo Bayou-puisto. Siellä on mun mielestä niin ihanat näkymät ja mä tykkään kävellä. Joten se on ehkä mun semmonen ainakin tämänhetkinen lempparikohde siellä, että jos ei muualle keksi, että minne vois mennä, niin siellä on aina kiva olla. Mä vaihdon nyt spottia taas tänne mun sohvan nurkkaan ja jatkan kysymyksiin vastailua. Haluatteko Austinin kanssa lapsia? Se ei ole nyt ehkä tällä hetkellä ajankohtaista, mutta tulevaisuudessa niin sanoisin, että kyllä. Sitten oli kysymys, että oletko löytänyt jo oman jutun täällä? Ja tuolla sanalla täällä, siis tarkoitetaan täällä USA:ssa, Texasissa. Mä koen, että tällä hetkellä mun oma juttu on se, että mä saan viettää mahdollisimman paljon aikaa näiden meidän koirien kanssa. Se on mulle ihan hirmu tärkeää. Mä oon koko elämäni haaveillut omasta koirasta ja mulla on niitä nyt kaksin kappalein. Mä kuitenkin koen, että se oma juttu on semmonen asia, mikä muovautuu elämän varrella. Siellä voi tulla jotain lisää tai lähteä jotain pois. Esimerkiksi se, että mä oon löytänyt nyt tän YouTuben ja tehnyt tänne tosi paljon videoita, niin on tuonut mun arkeen tosi paljon lisää. Ja tää on mulle semmonen juttu, missä mä saan vähän niinku haastaa itseäni. Ja saan tästä tosi paljon semmosia onnistumisen tunteita ja saan käyttää luovuuttani ja näin. Joten mä oon tosi iloinen siitä, että mä oon nyt ottanut tästä YouTubesta semmosen oikein kunnon humman itselleni ja tehnyt nyt viime aikoina ainakin tosi paljon näitä videoita. Mä en nyt tiedä, että vastasinko mä edes kunnolla tähän kysymykseen, mitä kysyttiin, mutta siis koen, että olen löytänyt oman juttuni kyllä täällä ainakin tässä hetkessä. Vikana kysymyksenä tuolla oli, että milloin tuutte Suomeen? Sitten kun saadaan asiat järjestettyä silleen, että päästään tulemaan Suomeen, koska me haluttais tulla molemmat, niin se ei ole mikään maailman helpoin järjestää. Jos mä tulisin yksin, niin mä voisin tulla varmaan vaikka tyyliin ensi kuussa, mutta koska me halutaan tulla molemmat, niin meidän pitäisi järjestellä tosi paljon kaikki asioita silleen, että me molemmat päästään tulemaan. Mutta kyllä mä nyt niin kuin sanoisin, että jos nyt maailman loppu ei tule, niin ensi vuonna. Kiitos jokaiselle ihanalle, jotka laitoitte kysymyksiä. Näihin oli tosi ihana vastailla. Mutta nyt on aika siirtyä muihin puuhiin. Siisti, kasvit istutettu, koirat viety vikalle lenkille, mä oon käynyt suihkussa, se on iltapalaa ja nyt mä vaan makaan täällä sohvalla ja lopettelen tätä My Weekia tähän. Kiitos taas ihan sikona, että ootte olleet mukana tässä. Toivottavasti tää video ei ole ollut ihan tylsä, vaikka meillä on oikein tehty mitään muuta kuin puuhasteltu kaikkiin kotijuttuja, mutta välillä tälleen. Ja sitten taas ensi videossa muita juttuja. Me ollaan itse asiassa menossa, jos nyt ei tule mitään muutoksia suunnitelmiin, niin tiistaina rannalle. Pidetään semmonen kesän viimeinen rantapäivä, joten mä otan teidät sit sinne kans mukaan. Toivottavasti palaatte katsomaan senkin videon. Ja jos sä tykkäsit tästä videosta, niin laita sille peukkua ylös ja
muista tilata mun kanava, niin me nähdään sitten seuraavan videon parissa. Nyt mä sanon hyvät yöt ja moi moi!